Nyt tehdään koristeita sokerimassasta. Mulla on käytössä tällainen vaahtokarkin makuinen kaulintamassa, joka on tehty siis sokerista. Tehdään pieniä porkkanoita tällä kertaa porkkanakakkua varten. Mulla on vihreitä elintarvikeväriä. Mä otan sitä vähän tähän näin, tehdään naatteja. Mä laitan tänne tätä vihreitä väriä. Otan tuon pois, se sotkee aika paljon nuo värit, joten ne kannattaa pitää pois. Ja kannattaa lisätä sitä väriä aina vähän kerrassaan tänne joukkoon. Eli näette, että en paljon laittanut ja aika vihreitä tulee jo tästä. Tällä värimäärällä. Kannattaa katsoa, ettei hanskoihin jäisi hirveästi tätä vihreätä väriä, kun kohta lähdetään värjäämään tätä oranssia. Sitten jos on hirveän vihreät sormet tästä vaiheessa, niin kannattaa sitten vaihtaa hanskat toiseen väriin. Sitten tehdään keltaisesta ja punaisesta elintarvikeväristä niin oranssia, eli yhdistetään tuota, vähän tätä keltaista. Tuohon palaan toi keltainen, noin. Ja sitten otetaan punaista vähän sinne joukkoon kanssa. Noin. Saadaankohan tästä nyt porkkanan oranssi aikaiseksi näillä väreillä. En ole vielä ihan tyytyväinen, eli lisätään tätä punaista väriä tonne joukkoon vielä, niin saataisiin pikkasen punakampi oranssi aikaiseksi. Mä jatkan tässä tätä koristeiden tekemistä. Silikoonimuotilla laitetaan tonnekin. Saadaan tuohon porkkanakakun päälle kivat koristeet. Näin. Taas näet. Meillä on tässä mukava porkkana näyttely.